きてないなまだ体が迷っているんだ震えてたんだコントローラー状況は悪いがただ逃げ出すんじゃ根性ないな展望はないが度胸でクリアするしかないや衝動は抑えたまんまターゲットとOn kulunut jo 4 vuotta taistelusta sankariemme ja valkoisten varjojen välillä. Sankarimme ovat ehtineet saada jo omiakin pentuja, jotka ovat tällä hetkellä noin puolivuotisia. Kodi on niin taitava! Pah, ei tuo nyt vielä mitään. Itse pyydistin kerran yksin kokonaisen rusakon. Hienoa, Cody. Opit nopeasti. Tietenkin, isä. Annenhan sinun paikasi. Hienoa, hyvää työtäkin olet opetellut Kodia hyvin. Minä pystyisin parempaan. Tulee äkkiä kovin pimeää. Eikö nyt ole vielä päivä? Äiti, mitä tapahtuu? Mitä auringolle tapahtuu? Kaikki pimenee. Tuli äkkiä kovin tuulista. Mitä tämä oikein on? Äiti? Äiti! Hide! Äiti! Älä kuole! Äiti, nouse ylös! Äiti, älä jätä minua! Hide, koita kestää. Sinä selviät kyllä me... Se on turha hakse. Me ehdin liikaa vettä, vaikka olen voimaltani muita kestä. Silti en kestä rajattomasti, olen pahoillani. Anteeksi, Hansel. Akse, pidä hänestä huolta. Hide, sisko ainoa sisareni, olen pahoillani myös. Olen pahoillani kaikesta mitä olen tehnyt. Anna anteeksi minulle. Hide, nuku rauhassa sisko. Äiti! Aukaise silmäsi, äiti! Äiti herää! Aksen sinä tee jotain, minä taas äiti! Hide. Ei. Ei ole mahdollista. Mitä oikein tapahtuu? Maa tärisee. Sehän halkeaa! Pah, ei tuo nyt mitään ole. Mitä se sanoo? Se on turhaa hakse. Me menetin liikaa verta, vaikka olen voimalta muita kestä rajattomasti. Olen pahoillani. Olen pahoillani.